Okei, katsotaanpa mihin akku riittää. 38 pinnaa on kamerassa. Mutta nyt olisi hyvä aika tälleen taas vähän jorista. Aivan mahtava ilma. Kattokaa. Sinistä taivasta, vähän tommosia poutapilviä. 26 astetta on varjossa. Ainakin. Näytti puhelin, mutta se voi olla enemmänkin. Eli täällä on auringossa joku reilu 30. Ensimmäinen tämmönen kunnon hellepäivä. Ja täällä tuoksuu tämmönen, tiettekö, tuore nurmikko. Koivussa alkaa olemaan lehti. Tää kaikki vihiriä on tullut niinkö viikossa. Viikko sitten ei ollut juuri vielä mitään, nyt on ihan vihreät. Tää on niinkö se ehkä paras aika kesästä. On lämmintä, ei oo itikoita. Kaikki on vielä tämmöstä tuoreen vihreitä. Kesä on vasta alkamassa. Kyllä meikä tämmöisestä tykkää. Tää on kesävuoden ajoista yksi parhaita. Tää just touko-kesäkuun vaihe. Linnut laulaa vielä. Ja yöt on vaaleita. Tai yöt on niinkö kirkkaita. Aurinko ei laske käytännössä ollenkaan. Mutta mitäs muuta? Kävin eilen pitkästä aikaa. Tai itse asiassa ensimmäisen kerran kävin pelaamassa frisbee-golfia. Ensimmäinen Sulamaan kierros tälle vuodelle. Eli toukokuun 29. päivä. Pelasin siis ensimmäisen Sulanmaan kierroksen. Nyt tulee joku örmyytin tuolta takkaa, traktori varmaan. En tiedä kuuluuko tämä, mutta ei se haittaa. Otellaan vähän aikaa, että se menee ohi. Tuommoinen tervetuloa tänne periferiaan. Täällä on tommosia maatalouskoneita. Niin, kävin pelaamaan Virpiniemessä. Virpiniemessä on viimeksi pelannut 28.2023. Ja se oli mun viimeinen Sulamaan kierros taisi olla. Eli melkein 10 kuukautta. Mitä tästä tulee? Syys, loka, marras, joulu, tammi, helmi, maalishuhti, touko. 9 kuukautta taukoa. Totta kai se heitosa vähän näkyy, mutta +3. Ei niinkö sinällään ihan katastrofaalisen huono. Pirkkoja muutama ja käytiin vähän tsekkailemaan niitä Virpan uusia väyliä, kun siellä on vähän tehty maatöitä ja radan väylät on saanut muutoksia. 2, 3, 6, 7, 8 ja 15 on kokenut niinkö muutoksia. 2 ja 3 on vielä väylinä samoja, mutta se väylän luonne on muuttunut, kun sinne on ajettu sitä hiekkaa niin paljon. Joo. Vähän semmosia täyteväyliähän ne on. Ymmärrän, että ei sinne ole kauheasti ollut tilaa tehdä 7 ja 8 tilalle. Et silleen ihan ok. 15 ne. No, jokainen voi käydä pelaamassa ja kertoa sitten oman mielipiteen, mitä mieltä on siitä väylästä. Minä en henkilökohtaisesti ymmärrä, miksi se piti muuttaa. Ikään kuin vielä huonommaksi, mitä se entinen oli. Mutta vähän jos sitä viittis avata, niin se kyllä toimisi. Tämä uusi väylä olisi kivempi kuin se vanha tai edellinen 15. Niin jos tätä vähän avattaisi, mutta jos se tommoseksi jää, niin se on kyllä huonompi kuin entinen. Ja se entinen oli jo aika perseistä. Se on minun henkilökohtainen mielipide. Mutta sillä on mitään merkitystä tässä maailmassa. Mutta oli mukava pelata pitkästä aikaa. Ei ole semmoista painetta ikään kuin, että hakea vähän, että minkälainen on tämän hetken pelikunto, kun viikonloppuna on kisat. Nyt oli pelkkää höntsä. Ei ole kisoja. Tälle voi olla yhtä. Oli oikein mukava. Lepposaa. Otella, että saisi auton laitettua saatas, että pääsis sitten taas vähän pelailemaan enemmän. Nyt on enempi tuohon valokuvaukseen innostunut taas melkein 10 vuoden jälkeen. Silleen vähän tommonen striittikuvaus kiinnostaa. Ehkä vähän niinkö potretitkin. Maisemakuvaus täällä Oulussa on vähän semmoista ja tämmöstä. Se nyt on sitten kun ollaan reissussa, niin tulee varmaan tää maisemakuvia otettua, mutta ja kyllä se striittikin täällä Oulussa niin on se melko hanurista, kun ei tämä Oulun keskusta on kyllä niin pieni käpy kyllä, että mä oon ikuisesti katteellinen niille, jotka asuu jossain tai jotka pääsee tekemään nopeita pyrähyksiä Lontooseen tai jonnekin muuhun New Yorkiin tai johonkin muuhun oikeasti isoon kaupunkiin. Periaatteessa Helsinkikin alkaisi olla jo sen kokoinen, että sillä pystyisi varmaan. Oulu on vähän köpöinen. Meidän keskusta on niin pieni ja rumaa mun
Mutta jonkun verran tullut käytyä, mutta ei se nyt oikein sitä striittikuvasta ole, kun ei siellä niitä ihmisiä tule kuvattu, että paikkoja enemmän. Mutta semmoinen se sinällään mua viehättää. Tuo katuvalokuvaus. Ja siihen tekisi mieli. Varmaan tuleekin vähän enemmän perehdyttyä ja muuten, mutta mä oon tosiaan innostunut taas valokuvailuhommasta. Ja on tullut syksyllä on vähän frisbee-aiheesta kuvauskeikkaa ja tuossa tekkiin tuonne keskollekin yhden pikku kuvauskeissin jo tuossa lopputalvesta alkukeväästä. Että kovasti olisi tarkoitus jotakin touhuta senkin parissa. Ostin studiovalotkin tai videovalot, ne on itse asiassa, ne ei ole flashit, eli ei ole salamat, vaan niinku kiinteät tommoset LED-valot. Että nyt periaatteessa pystyy sitten niitä bändikuvia ja muita ottaa. Jos lokaatiosta löytyy sähköt, niin se on aina plussaa. Että jos joku haluaa vähän bändikuvia räpsäytellä, niin olepa koodeessa. Voidaan jotakin kehitellä. Mitäs muu? Kauhea liikenne nykyään täällä Kellossa Kiviniemessä. Aivan hirveä. Ei oo niin rauhallista kuin ennen. Tänne on paljon rakennettu lisää. Joo, töissä on ihan tarpeeksi kiirettä. Siellä rintamalla ei oo mitään sen uudempaa. Asuntomessujen rakennusväki työllistää meitä aika kivasti lounaan osalta. Ja sillä lailla töissä tykkää olla, ei oo kyllä mitään pahaa sanottavaa. Oikein on hyvin viihtynyt. Ne, jotka tietää missä mä oon töissä, niin tietää, en mä sitä sen aina joka paikassa. Mä peittele sitä mitenkään, mutta en mä nyt viiti hirveästi aina kailottaa missään. Seuratkaa mun feedejä, niin tiedätte missä mä oon. Ja jos tiedätte, niin tulkaa käymään. Meillä on ihan hyvät sapuskat. Mitäs muuta tässä on? Onko mitään kesäsuunnitelmista? Ehkä kuustokki. Maybe. Saattaa olla. Sitten tuossa Helsingissä pitää kyllä syksyllä käydä syyskuussa lomalla. Siellä on onko se Helsinki Tech Fest? Semmonen Tientti Matiikkametalli Technical Metal Festi. Sinne tulee Anima Tempo. Pakko mennä kattoo. Mä oon niin kauan niiden jätkien kanssa jutellut Messengerille ja Facebookissa, mutta ikinä nähnyt liveenä. Nyt ehkä pääsee näkemään liveenäkin ja kuuntelee bändiä liveenä. Kohtuu kovaa bändi muuten veivaamaan se. Sitten, mitäs muita? No se kuustokki. Sitten ehkä Fribaa-hommista. En osaa ihan vielä sanoa. Takaraivossa on semmonen idea, että jos nyt sattuu European Open viikonloppuna olleen töistä vapaata, vois käydä semmosen ehkä silloin viikonloppuna perjantai, lauantai, perjantai, sunnuntai tekee semmosen extemporeen pikku roadtripin, kattoo niitä EOta moikkaamaan ihmisiä ihan pelkkänä kisaturistina. Jos joku on lähössä EO:hon Oulusta joskus silloin viikonloppuna, tai jos siellä seudulla tiedät jonkun, tai haluat meikäläisen sinne Sohovalle pariksi yöksi punkkaamaan, niin minähän mielelläni tulen. Mutta se on vähän vielä, se riippuu ihan siitä, että onko mulla töistä vapaata. Mä en erikseen ota sitä varten vapaata. Jos on vapaata, niin sitten saatan hypätä junnaan tai bussia pyyhkästä EO:hon ihan pariksi päiväksi. Mutta se selviää käytännössä 2-3 viikkoa ennen European Openia. En muistakaan milloin on viimeksi kisaturistina ollut. Oikeastaan missään. Siinä nyt on tämmöisiä pieniä kesäpläjäyksiä. Loma on vasta syyskuussa. Ehkä Norja. Ehkä Lofotit. Se on vaan aika tuulinen paikka jo syyskuussa, mutta ehkä voisi olla. Toki siellä Helsingissä siis menee se. Sielläkin ajateltiin käydä semmosena viettää pari päivää ihan niinku junaan tuomina turisteina, että kaikki klassiset turistipaikat käydä katsomassa. Varmaan Suomenlinnat ja
Korkeasaaret ja muut semmoset. Jos vaan kelit sallii, niin vietetään tytin kanssa semmonen turistiviikonloppu siihen. Sitten se Techfesti siihen yhtenä actionina. Se on voisi olla ihan makia. Tässähän tosiaan nyt on tätä kävelyä tullut harrastettua jostakin, mistähän mä aloitin, huhtikuun alusta, maaliskuun, jostakin sieltä käppäilen tässä vajaa 3 kilsaa pysäkille ja sitten yleensä aina kotiinkin vielä sitä pysäkiltä. Vähän lisäsin tuota kävelyä, kun tässä on vuodenpäivä kohta oltu ilman autoa. No ei ihan, mutta melkein. Tässä autottomana kun on ollut, niin okei, vähän kyrsii tietenkin, että et pääse ihan niin harrastehommia ja muihin sillä lailla kuin haluaisi, mutta toisaalta tässä on oppinut kävelen. Tässä on oppinut sen, että 2 kilometriä kävelen ei oo mitään. Että niin, varsinkin kun keli on hyvä, niin tässä niin rauhoittuu vähän, että ei ole niin kiire mihinkään. Se 20 minsaa, minkä ottaa kävelen, niin se on oikeasti ihan helvetin siisti. Toki nyt on pakko vähän autohommaa miettiä. Tytillä työaika, työpäivien pituus vennyy nyt kesän bussiaikataulujen takia niin helekatin pitkäksi, että ei sitä kestä kukaan. Että varmaan sen takia joudutaan tässä kuukauden sisään joku kiessi laittaa. Mutta kyllä mä itse jatkan. Mä edelleen kuljen bussilla töihin ja pyörälläkin on nyt mennyt ainakin kerran. Testasin. Tuo 14 kilometriä työmatka, niin ei se hyvällä kelillä pyörällä ole paha. Autohomma vielä pakko laittaa tietenkin nyt. Mutta edelleen mä tätä kävelyä. Varmaan talvella sitten kuitenkin niin en pyörällä kulje, mutta kävelen. Ei toi matka tonne pysäkille, toi on ihan hauska. Tässähän lisäksi aamulla kun 5:30 aikaan käpsyttelee, niin näkee kaikkia Kalimeössä on joutsenia välillä ja meillä on jäniksiä siellä sun täällä ja kaiken näköistä tämmöistä villielämää ja luontojuttua näkee, kun herää vähän aikaisemmin. Viettää pikkusen aikaa luonnossa ennen kuin menee töihin. Plus sit siinä herää mukaisesti, on kiva hörppiä aamukahvit bussipysäkillä ja kävellä sen menneen. Mutta no niin, tässä alkaa olla kohta kotinurkat käsillä. Niin. Tässä oli tämmöistä pientä jorinaa tälleen videon muodossa. En oo niitä boomerijorinoita nyt jaksanut tehdä, kun ei mulla oikein ole aihetta. Se vähän alkaa toistaa itsensä, että siitä riitti vissiin just sen 5-4 jakson verran. Mutta katsotaan. Näitä tälleen jossakin välissä voi tehdä vaikka tälleen videomuodossa, jos nyt jotain sattuu kiinnostelee. Tämä voisi melkein ympätä tuonne YouTuben puolelle. Tai tänne YouTuben puolelle, nyt kun mä sanon näin, niin se on jo siellä, mutta mä oon joskus löynyt näitä Facebookiin, mutta kun ne ei pysy siellä, niin voisihan näitä pystyä videota tumpia tuonne tuubinkin puolelle. Katsotaan, tuubissa tietenkin kaikki haluaa, että se olisi vaakatasoisen, mutta veitään tämä eka nyt tälleen pystyssä. Vaakatasossa on kivempi periaatteessa, mutta tietenkin jos näitä katsoo kännykällä, niin tämä pystyformaattihan on siinä mielessä kivempi. Joo, ei siinä mitään. Jatketaanhan jorinoita, kun on taas jotakin asiaa. Tässä oli tämmönen pikkuinen alkukesän tilannepäivitys, että mitä sitä ehkä kesällä tapahtuu. Palataanpa asiaan.